No niin, hyvää iltapäivää vain. Ja mä voisin heti aloittaa sillä tavalla, että noista kokemuksista, niin mä ajattelen, että aivan samat kokemukset oikeastaan tulee tässäkin, että vähän eri tavalla kerrottuna, mutta kyllä ne varmaan kaikki tällaiset, kun otetaan uusia järjestelmiä käyttöön, niin on niitä vastustajia ja on niitä, jotka lähtee aika nopeasti mukaan siihen. Osa tosiaan lähtee siitä, että kun on kerran sanottu, kun on THL on määrännyt. Mutta lähdetään näihin tähän teemaan nyt. Eli Raimo, niin tämä lähti siitä, että vammaispalveluissahan ei ole niin oikeastaan mitään tämmöistä välinettä, jolla voitaisiin arvioida asiakkaiden toimintakykyä laajasti, niin kuin RAI-järjestelmä. Ja sitten rupesi tulemaan semmoisia kyselyjä, että no mitäs välinettä, RAI-välinettä voitaisiin käyttää vammaispalveluissa. Ja sitten samoihin aikoihin niin perustettiin semmoinen hanke Lapin yliopiston koordinoima, kun tämä VAMO-hanke. Ja yhtenä teemana siinä oli, niin kuin, että pitäisi myös arvioida sellaisia välineitä, että mitä voisi käyttää myös siinä vammaissosiaalityössä. No siinä ajateltiin, että että meillä on tällaisia välineitä olemassa, että meillä on kehitysvammaraita ja muuta, että katsotaanpa vähän, mutta että tämä Lapin VAMO-hanke oli sen verran suppea, että ajateltiin, että me ei saada kokemuksia riittävästi siitä, että laajennetaan ja tehdään tämmöinen oma hanke ja sitten rakennettiin siihen sivuun tämä Raimo-hanke. Ja tosiaan tämä oli syyskuusta 16-19 ja sitten eihän tätä 16 lopussa lähetetty tätä kirjettä, vaan 15 vuoden lopussa lähetettiin kirja, jossa ruvettiin kosiskelemaan sitten, että olisiko kiinnostusta. Ja maaliskuussa sitten järjestettiin tämmöinen seminaari ja 20 eri kokoista, erilaista, eri puolelta Suomea olevaa organisaatiota lähti sitten mukana. Ja ne välineet nyt sitten, mitä arvioitiin, ne oli kehitysvammarai, kehitysvammaisten henkilöiden palvelut, eli Interai ID. Sitten oli tämä lastenväline, joka on kehitetty niin kuin mielenterveyspuolella ja sieltä sitten niin kuin sovellettu tänne kehitysvammaisten lasten puolelle ja sen täydennysosa. Ja sitten tämä palvelutarpeiden selvittäminen, kartoitus ja palveluohjaus, eli Interai CHA, joka oli jo Helsingissäkin, oli rajoitetusti käytössä. Ja sehän on semmoinen, johon liittyy sitten kolme täydennysosaa. Se on jäänyt näköjään tuonne vähän alle. Mutta että siinä on se toimintakyvyn laaja kartoitus. Ja jos tekee CHAn ja tekee tämän toimintakyvyn kartoituksen, niin se on yhtä kuin kotihoidon RAI. Eli ne on ihan yksi yhteen. Eli tässä kun sinä toit esille sieltä Keminmaasta, että kun ei oikein nouse siinä, kun tehdään se ensimmäinen screenerillä, ettei ne nouse oikein, niin suosittelen, että katsokaapa CHAta, CHAsta nousee sitten kyllä kotihoidon RAIhin, koska ne on sitten yhteneviä, etenkin sitten kun tulee tämä uusi Interai-versio kotihoidosta, niin silloin on täysin yhteneviä. Ne mittarit ja semmoiset, mitä sieltä tulee. Ja sitten tuolla pitäisi näkyä vielä semmoinen kuin täydennysosa palveluasumiseen. Eli nämä oli ne välineet, mitä lähdettiin sitten katsomaan. Ja vähän oli tarkoitus niin kuin katsoa sen, että näköjään mulla oli mukamas niin kuin nätisti kaikki näkyvissä, mutta tavoitteena oli tavallaan katsoa se, että no miten nämä uudet välineet sitten soveltuisi käytettäväksi sitten erilaisissa toimintaympäristöissä. Ja se, että nämä vaiheethan oli sitten, että nämähän oli uusia välineitä, eli lähdettiin ihan siitä, että jouduttiin kääntämään kaikki käsikirjat, tekemään ohjelmistot, kouluttamaan työntekijöitä, jotka sitten tuli mukaan. Ja sitten samanaikaisesti tässä toteutettiin monta erilaista Webpropol-kyselyä. Eli tässä vaiheessa, kun nämä, jotka osallistui, organisaatioiden työntekijät, jotka osallistui koulutuksiin, niin sitten kun ne oli osallistunut tähän koulutukseen, niin sen jälkeen heille laitettiin sitten tämmöinen Webpropol-kysely ja kysyttiin vähän, että no minkälaisia odotuksia teillä on RAIn suhteen. No sitten lähdettiin toteuttamaan tätä. Eli tehtiin niitä arviointeja ja sitten tuli taas uusi kysely, lähetettiin Webpropolilla, että no, mitäs ne käyttökokemukset oli.
Eli ne oli ne samat kysymykset, mitä oli odotuksia. Niitä oli 17 väittämää, mikä lähetettiin. Ja sitten tietenkin sai kommentoida sitten vapaasti myös, että mitä mieltä oli. Eli tosiaan tuli se käyttökokemus, mutta sitten myös kysyttiin asiakkailta, että mitä mieltä he olivat. Ja sitten tehtiin vielä yksi tämmöinen, eli tehtiin RAI-mittareiden tämmöinen yhdenmukaisuusarviointi, että miten yhdenmukaisesti työntekijät sitten arvioi näitä RAI-kysymyksiä. Eli miten ne mittarit sitten, että kuinka yhdenmukaisia ne mittareiden tulokset on. Ja sitten tietenkin rakennettiin nämä palauteraportit. Ja tuloksista, niin tästä on kirjoitettu nyt, että Raimo ja Vamo-hankkeen niin kuin raportit, ja niitä ei ole vielä julkaistu, että en ihan tiedä, että mihin kohtaan ne tulee, koska ne tämän Vamo-hankkeen loppuraportin kanssa julkaistaan samanaikaisesti. Mutta todennäköisesti tämän vuoden aikana sitten. No, kuinka sitten vastattiin? Eli odotuksiin, niin tähän ID-lomaketta tai välinettä koskeviin odotuksiin niin vastasi 45 henkilöä ja lasten välinettä. Tämä on muuten saanut sitten lempinimen tuolla kentällä, niin puhutaan symppiksestä tästä lasten välineessä. Niin on siihen vastasi sitten 9 ja saahan 3 ja sitten tuossa on nuo muutkin. Eli, ja sitten yhdenmukaisuusarvioinnissa niin 12 paria teki sitten tämän RAI-arvioinnin. No sitten tällainen vähän, että näitä odotuksia, että ne väittämät, missä eniten oltiin samaa mieltä, koska nämä väittämät oli laitettu sillä tavalla, että täysin samaa mieltä, jokseenkin samaa mieltä, ei eri eikä huono, niin tässä on nyt sitten nämä kaksi ääripäätä yhdistetty, että kolmiluokkaiseksi. Eli se, mitä odotettiin eniten ja ajateltiin, että RAI toimii, niin se on nimenomaan nämä toimintakykyyn liittyvät kysymykset, niin fyysinen, psyykkinen kuin sosiaalinen toimintakyky. Niin sitä ajateltiin, että siitä se RAI antaa hyvin tietoa. Ja sitten myös kognitiivisesta toimintakyvystä ja toimintakyvyn muutoksesta. Eli nämä oli ne, mistä niin kuin ajateltiin, että se antaa. Ja sitten oli se tämmöinen, että RAI kommunikoinnin välineenä apuna. Eli tavallaan, että jos käydään keskustelua asiakkaan kanssa, työskentelevien työntekijöiden kanssa tai sitten niiden henkilöiden kanssa, jotka tekee päätöksiä, niin se, että olisi tämmöinen yhdenmukainen väline, jonka avulla, että kun siellä on sitä yhdenmukaista tietoa, niin tämä auttaisi ja helpottaisi sitä keskustelua sitten. No sitten missä niin oltiin sitä mieltä, että se RAI nyt ei välttämättä kauhean hyvin toimi, niin oli ensinnäkin oli se, että no RAI ei ainakaan ole helppokäyttöinen väline. Et ainoastaan 39% oli sitä mieltä, että se on helppokäyttöinen. Eli 60% oli sitä mieltä, että ei ole helppokäyttöinen. Ja sitten toinen semmoinen asiakokonaisuus, niin se, että RAI asiakkaan tukena, se, että auttaako RAI asiakasta itseä ymmärtämään sitä omaa tilannettaan tai niitä omia palvelutarpeitaan, niin se ajateltiin, että se ei välttämättä myöskään ole semmoinen, että RAI siinä kauhean paljon sitä asiakasta tukisi. Ja sitten oli tällainen vielä, että RAI ei anna tietoa läheisiltä saamasta tuesta. Et se oli myös tämmöinen, josta ajateltiin, että RAI ei anna tietoa. No, miten sitten kävi? Eli ne pienimmät erot sitten, että semmoinen oikeastaan semmoinen yleisjuttu oli, että oikeastaan kaikki käyttökokemukset oli hieman heikompia kuin ne odotukset. Eli kaikilla oli vähän niin kuin kielteisemmät käyttökokemukset kuin odotukset oli. Paitsi RAI-välineenä. Eli siinä kokemukset olikin sitten myönteisempiä kuin mitä ne odotukset oli, että se RAI on kuitenkin ainakin välineenä helppokäyttöinen. Ja sitten se, että
asiakkaan kommunikointitapa, niin siinä ne vastasi sitten niitä odotuksia, että siinä ei sinänsä ollut kauheasti eroa, eikä myöskään tässä fyysinen, psyykkinen toimintakyky, asiakkaan saama läheisapu. Toki siitä asiakkaan saamassa läheisavusta ei niin kuin odotettukaan niin hirveän paljon, mutta ei siinä myöskään sitten petytty, että se oli niin kuin sitä samaa luokkaa, mitä oli odotettukin. Ja sitten asiakkaan voimavarat ja vahvuudet. Eli siinäkin nämä käyttökokemukset siinä vastasi hyvin pitkälle niitä odotuksia. Mutta sitten missä ne ei, niin kuin, missä oli ne suurimmat erot, niin oli sitten RAI kommunikoinnin apuna. Eli juuri tämä, että oli ajateltukin, että se ei oikein hyvin toimi siinä, että, tai niin kuin odotettiin, että se toimisi tämmöisenä keskustelun välineenä, kun ollaan työntekijöiden kanssa, keskenänsä puhutaan. Eli kun on niitä samat mittarit, että periaatteessa ajateltiin niin, että kun on kerran mittareita ja sama väline käytössä, niin on sama kieli ja ymmärretään toinen toistamme ja olisi niin kuin helpompi keskustella, mutta se ei sitten käytännössä näyttänyt näin toteutuvana. Ja sitten se asia, että RAI asiakkaan tukena, niin se ei myöskään, niin kuin, että se oikeastaan, sitähän ei niin kuin alun perinkään oikein odotettu, että se siinä välttämättä toimisi. Ja siinä ne käyttökokemukset oli sitten, että siinä niitä isompia eroja oli, että käyttökokemukset oli huonompia kuin odotukset. No mitäs oli asiakkaat mieltä? Ja tässä oli lasten ja nuorten kokemuksia, ja näitähän oli se vajaa 20 lasta ja nuorta kuin vastassa. Eli jos tässä ajatellaan, niin oikein hyvää ja ihan hyvää, niin oli 7 ja 5. Ei hyvältä, ei ikävältä 5, vähän ikävältä 2 ja tosi ikävältä, niin ei kukaan vastannut. Ja se, että siellä ne kommentit, kun sinne aina jokaisen sai niin kuin vastata sitten myös sitten kirjoittaa omia kommentteja, niin niitä oli hyvin, hyvin vähän. Mutta että se, mikä siellä oli, niin oli, että oli ihan kivaa. Oli tosi mukavaa. Sitten oli joku, joka vastasi, en pidä asioittenne kaivellusta yhtään. Ja sitten vastaavasti aikuisilta kysyttiin vähän sitten tarkemmin, että kysyttiin niin kuin 3 kysymyksellä, että miltä se RAI-arviointi tuntui, auttoiko RAI-arviointi tilanteesi sinua saamaan lisää tietoa omasta tilanteesta ja saitko sanottua sen, mitä halusitkin. Ja jos noita lukuja, niitä rupeat tuossa nyt eriksensä läpikäymään, mutta se, että asiakkaiden kokemushan on aika myönteinen. Ja tämähän on tullut aikaisemminkin esille, kun on tehty RAI- ja asiakaskyselyjä, niin asiakkaat yleensä tykkää. Ja tässäkin niin tuli hyvin paljon niitä kommentteja. Nehän on tietenkin, kun nämä valtaosa näistä asiakkaiden kommenteista niin koskee tätä kehitysvammaisten henkilöiden RAIta, RAI-IDtä. Eli kommunikointikyky ja kyky kirjoittaa ei välttämättä ole kauhean hyvä, ja kaikilla ei sitä edes olekaan, niin ne vapaat kommentit, että niitä kyllä tuli, mutta ne oli hyvin, hyvin semmoisia yksisanaisia, kaksisanaisia, mutta että sieltä tuli niinkö sitä sellaista, että oli niinkö kiva se tilanne, ja se, että kuultiin ja sai keskustella, eli oli sitä aikaa. Ja tämähän on semmoinen hirveän mielenkiintoinen kysymys siinä mielessä, että niin, että eikö sitä aikaa pitäisi aina olla. Että tarvitaanko siihen sitten RAI-välinen, mutta tämä oli se kokemus ja sehän on ihan kiva sitten tietenkin, että tämmöinen oli. Eli täällä on nyt pari kommenttia lainausta, mikä, että kysymykset oli hyviä, oli mukava jutella, oli kivaa kun kyseltiin. Ja tämä oli se semmoinen yleisempikin semmoinen kommenteista välittyvä viesti. Sitten oli tämmöinen, että kysymykset oli liian tungettelevia ja totaalisen epärelevantteja minun tilanteessani. Ja tämä liittyy SAA-välineeseen ja tämä oli fyysisesti vammaisen henkilön kommentti. No sitten oli tämä RAI-arviointien yhdenmukaisuus, eli siinä katsottiin niitä mittareita, että miten yhdenmukaisesti mittari
mittarit oli sitten arvioitu. Ja nämä mittarit oli sitten ADL, sitten IADL, kognitio, kommunikointikyky, kipu, haastava käyttäytyminen, masennusoireet, sosiaalinen vetäytyminen ja sosiaalinen osallistuminen. Näistä osa on sellaisia mittareita, jotka te ette varmaan välttämättä tunne vielä, mutta kun sitten Interrai-välineisiin versioihin siirrytte, niin nämä tulee olemaan siellä. Ja RISE on sama kuin SES. Eli näitä oli 12 arvioitsijaparia, joka teki nämä 9 mittaria. Eli silloinhan siitä tulee, niin jos se 12 kertaa 9, niin tulee 108 tämmöistä arvioitsijaparien välistä erotusta on mahdollista syntyä. Ja no miten ne sitten meni? Eli 47% ne mittareiden arviot oli ihan samat. Eli lähes puolessa. Ja sitten yhden pisteen ero oli 31%, 11% ero olisi 2 pistettä. Onko tämä hyvä tulos? Huono tulos? Ja varmaan vähän mittarista riippuen myös se, että esimerkiksi jos ajatellaan yhden pisteen eroa jostain masennusmittarissa, jossa on 0-14, niin sillä yhdellä pisteellä ei varmastikaan kovin paljon ole merkitystä. Mutta jossain kohtaahan se tietenkin voi olla se, joka esimerkiksi määrittelee sitten sen, että sillä onkin hyvin paljon merkitystä käytännössä. Mutta se, että kaiken kaikkiaan nyt näistä tuloksista, niin tämähän oli se, että näitä oli niin vähän näitä vastauksia. Että mitään semmoisia, että näin tämä asia on, niin ei voi missään tapauksessa näistä. Että nämä on semmoisia, että tietenkin niihin vastauksiin perustuvat tulokset, mutta se, että ei mitään semmoista, että näin todella on. Ja samaten niin tästä yhdenmukaisuusarvioinnista, niin siinä ei ollut ainoastaan 12 arviointipareja, niin esimerkiksi siinähän ei tullut sitten esimerkiksi mittareiden niin se koko skaala käyttöön, koska niitä oli niin vähän, niin ne sijoittui sitten johonkin yhteen hyvin kapealle alueelle sitä mittarin arvoja. Ja sitten RAI-välineiden käyttöaika, että vaikka hanke sinänsä kesti 3 vuotta ja ajatteli, että no tämähän on ihan mukavan mittainen. Mutta kun se lähdetään siitä, että käännetään ne käsikirjat ja tehdään ne ohjelmistot ja kaikki vähän myöhästyy, niin loppupeleissähän se käyttöaika, että niitä arviointeja tehtiin, niin jäi aika lyhyeksi. Ja sitten se, että vaikka organisaatiotkin oli niin kuin tehnyt päätöksen, että he lähtee mukaan, mutta ennen kuin siellä oli sitten kaikki päätökset tehty, että ohjelmistot hankitaan ja näin, niin kyllä ne vain sielläkin päässä sitten se käyttöönotto, RAIn käyttöönotto sitten viivästyi. Ja eli tämä kaikkihan tarkoitti sitten sitä, että sitä käyttökokemusta, arviointikokemusta, niin eihän sitä ehtinyt kauhean paljon tulla, että monet näistä vastauksista niin perustuu siihen, että vastaaja on tehnyt 1 tai 2 RAI-arviointia ja sen huomasi kauhean hyvin niistä vapaista teksteistä, kun ihmiset oli kirjoittanut, niin näki, että ei ollut, että se kaikki se kommentti, mitä oli, niin liittyi niihin RAI-kysymyksiin. Että ei ollut niin kuin tavallaan sitä ymmärrystä, että mikä RAI-väline on, mitä se mahdollistaa, mikä sen käyttö merkitys tai hyöty voisi edes olla. Ja nähtiin niin kuin tavallaan sen 1 tai 2 asiakkaan näkökulmasta, ketä oli arvioitu, jossa tuli justiin näitä tämmöisiä kysymyksiä niin, että kun minun asiakkaani on täysin vuoteessa elävä, niin eihän siltä tarvitse kysyä työssäkäyntikysymyksiä tai tämän tyyppisiä. Näkemättä ja huomioimatta, muistamatta sitä, että ne asiakaskunnat, että oli ne kehitysvammaisia, oli ne ikäihmisiä, niin ne on aika heterogeeninen ryhmä. Siellä on monenlaista ihmistä. Ja
sitten tietenkin tämän koulutuksen saaneiden työntekijöiden vaihtuvuus. Ja sitten se, että kun noita vertasin tuossa niitä odotuksia ja käyttökokemuksia, niin eihän ne välttämättä ollut samoja ihmisiä, jotka oli vastannut. Eli sitten niin kuin tavallaan vähän niin kuin tämmöisenä, ei voi sanoa oikein johtopäätöksiä, mutta tämmöisiä pohdintoja, mitä tästä niin voisi näiden aineistojen perusteella sanoa, että RAI tuottaa tietoa hyvin siitä toimintakyvystä ja sen muutoksista ja kommunikointitavasta. RAI-arvioinnin ei koettu antavan hyvin tietoa siitä asiakkaalle itselleen, siitä omasta tilanteesta esimerkiksi. Ja sitten se, että nämä asiakkaat koki RAI-arviotilanteen myönteisesti tai suurin osa näistä asiakkaista. Ja sitten kun siellä kysyttiin myös sitä, että no kenelle sitä RAI-arviointia sitten tai sitä RAI-välinettä, mitä oli, niin kuin he olivat arvioineet, niin kenelle sitä voisi käyttää tai kenelle ei missään tapauksessa, niin nämähän oli nyt suurin osa koski tätä ID-välinettä, niin se, että ne oli hirveän ristiriitaisia. Että toisaalta kaikille, ja sitten oli osa, joka vastasi, että pitää olla ehdottomasti hyvä kommunikointikyky, että raita voidaan käyttää. Eli tämän perusteella ei kauhean paljon voida vielä sanoa siitä, että no kenelle nämä esimerkiksi ID soveltuisi. Ja sitten RAI-arviointiin suhtautuminen oli myönteisintä lähiesimiehillä ja kielteisintä sosiaalityöntekijöillä, eli ihan samalla tavalla, miten RAISan kanssa oli käynyt. Ja sitten haasteena koettiin RAI-arvioinnin työläys. Ja tämähän on varmasti, mitä Katja, kun sinun nimesi oli, niin kerroit siitä niistä kommenteista, niin nämä oli ihan tuttuja, että aivan samanlaisia, että kyllähän minä osaan tämän asian ja kyllä minä osaan tehdä hyvän hoito- ja palvelusuunnitelman, ettei tässä pitäisi minkäännäköisiä tämmöisiä listoja tarvita. Eli nämä oli ihan, ja sitten taas oli toisaalta oli niin kuin sellaisia kommentteja, joissa oli niin kuin todettu, että oli hyvin pitkäaikaisia asiakkaita, jotka tunnettiin erittäin hyvin. Ja sitten kun tehtiin RAI-arviointia, kun oltiin siinä vaiheessa vielä, että niin kuin harjoiteltiin ja tehtiin vähän niin kuin useamman henkilön voimin sitä RAI-arviointia, niin tulikin esille, että ai, minä olen ajatellut tästä tällä tavalla, että oletko sinä ajatellut sitä noin? Että se kerrottiin, että oli syntynyt hyvinkin antoisia ja hyviä keskusteluja ja niiden keskustelujen avulla sitten tehty tämmöisiä niin kuin tavallaan yhteenvetoja, että no mikä tämä voisi olla, että olisiko tämä, niin kuin, tämä yhteenveto lähempänä sitä asiakkaan todellista toimintakykyä. Että hyvin erilaisia tosiaan olivat nämä. Mutta sitten, että kun otsikko oli, että no mitä opittiin, en tiedä. Mitä opittiin, mutta kyllä sillä tavalla niin kuin ajattelen, että kun olisi mikä tahansa väline, mitä otetaan, niin se, että se pitäisi lähteä siitä, että se suunnitellaan hyvin, että mietitään sitä, että no mitä tietoa me tarvitaan, miksi me tarvitaan sitä tietoa, miten me hyödynnetään sitä tietoa. Tämän tyyppiset asiat pitäisi niin kuin miettiä, että välillä niin kuin tuntuu, että esimerkiksi nyt kun puhutaan kilpailutuksesta paljon, niin tulee niin kuin se, että no kilpailutukseen pitää ottaa joku ilman muuta joku arviointiväline, että no otetaanpa RAI. Ilman, että mietitään yhtään, että no mitä se tarkoittaa, miten me käytetään sitä tietoa. Ja sitten mietittäisi sitä, että no miten se koulutetaan, miten ne työntekijät koulutetaan. Työntekijät vaihtuu, vaihtuvuus on suurta. Miten taataan semmoinen jatkuva koulutus? Että oikeasti niillä ihmisillä on se osaaminen tehdä RAI-arviointi. Koska RAI-arvioinnin tekeminen edellyttää koulutusta. Se ei ole sitä, että otetaan lomake ja kysellään siitä lomakkeesta. Vaan niillä jokaisella kysymyksellä, niin kuin Mattikin toi tänään esille, että täytyy ymmärtää se, että mitä sillä kysymyksellä kysytään. Ja se edellyttää koulutusta, käsikirjaa, pohtimista, miettimistä.
Mutta se, että se koulutus niin kuin mun mielestä ei saisi rajoittua ainoastaan niihin työntekijöihin, vaan pitäisi olla. Mun mielestä hyvä esimerkki oli tänään sinun esityksesi, että myös fysioterapeutit. Eli myös muut ammattiryhmät, esimiehet, tulisi olla jonkinnäköinen, ei heidän tarvitse arviointia osata tehdä. Mutta se, että heillä olisi ymmärrys siitä tiedosta, mitä se tuottaa. Ja sitten tietenkin aikaa. Aikaa siihen käyttöönottoprosessiin, mutta sitten myös niihin asiakastilanteisiin. Kun sitä arviointia sitten tehdään, niin kyllähän se tarvii aikaa. Ja se ei voi olla sitten kenenkään yksittäisen työntekijän tehtävä, että no mihin kohtaan minä tämän RAI-arvioinnin pistän, vaan se täytyy olla niissä toimintakäytänteisiin jollain tavalla yhdessä sovittu, mietitty, että kenenkään yksittäisen työntekijän ei tarvitse ajatella, että minulle ei ole aikaa RAI-arviointia tehdä, vaan se tulee olla osa sitä toimintakäytäntöjä. Ja sitten RAI-arvioinnin periaatteiden noudattamista, että tuossa kun tätä hanketta tehtiin, niin siellä oli kyllä vähän semmoisia kohtia, joissa kyllä mietti, että RAI-arvioinnille on, että sehän on kuitenkin asiakkaalle tehtävä arviointi. Ja se on se ensisijainen tehtävä. Sen pitäisi hyödyntää sitä asiakasta tavalla tai toisella. Hoitosuunnitelman, palvelusuunnitelman kautta, kuntoutussuunnitelmien kautta. Ja sitten kaikki muu tulee vasta sen jälkeen. Ja sielläkin sitten, kun niitä tehdään, niitä päätöksiä sitten tehdään, että rajoitetaan käyttöön, niin sitten pitäisi muistaa ne koulutukset, että siellä ei sitten laiteta niitä työntekijöitä, jotka käväsee, niin tekemään sitä RAI-arviointia. Ja että ne ymmärtää, miksi se RAI tehdään, mikä se RAI on. Eli oikeastaan tässä. Kiitoksia. Eli tuossa nyt on kirjoitettuna jo, mutta tosiaan en tiedä, THL:n työpapereissa ilmestyy sitten tarkempi. Tässähän kysytään sitten esimiehiltä ja johtajiltakin kyllä niitä kysymyksiä, mutta otin tähän nyt näitä mielestäni keskeisimpiä, jotka on niin kuin työntekijätason sopivia. Kiitoksia. Niin, kiitoksia oikein paljon. Ja taas, koska ollaan hyvin pysytty aikataulussa, niin hyvin on tässä kysymyksille aikaa ja sitten aletaan vetämään yhteen, onko jotakin kommentteja, kysymyksiä esityksestä. Pysykää ihmeessä jotakin. Jos ei niin pää ole, niin meidänpä kysyn näinpä tältä niin. Päin. Joo, eli jos muistatte niitä kysymyksiä, väittämiä ja niitä tuloksia, niin teillä nyt kaikilla on sitä RAI-kokemusta, niin miten te ajattelette tätä kohtaa, kun siellä niissä odotuksissa ja sitten käyttökokemuksissa, niin oli aika vähän niin kuin ajateltiin, että RAI antaa sille asiakkaalle tietoa siitä omasta tilanteesta. Mikä on teidän, kun teillä on pidemmät kokemukset, niin kokemuksen syvällä rintaäänellä, niin mitä voisitte tähän kohtaan sanoa? Onko ne edelleen samanlaisia, ne teidän ajatukset, vai? Joo, kiitos. Kyllä voin sanoa, kun on ihan vuodesta 2001 tehnyt RAIta. Ja olen niin kuin pitkäaikaispuolella että vanhusten hoidossa, niin kyllä se niin kuin on näin, että kyllä se on väline hoitajille. Ainakin tällaisissa huonommissa vanhuspaikoissa, joissa ei enää niin paljon ole sitä, että vanhus ymmärtäisi kaikkea. Hoitajille ja varmaan sitten johtajistolle ja tuonne ylemmäksi ja lääkäreille. Joo.
minun näkemys pitää. Joo, mutta näinhän se niin kuin pitäisi lähteä siitä, että sille asiakkaalle ensisijaisesti ja sen niin kuin siinä hoitaja, kun tekee sitä työtä. Mutta tämä kysymykseni, niin minkälaisia kokemuksia teillä on tai näkemyksiä siitä, että miten se RAI auttaa asiakasta, että teillä oli nyt aika huonokuntoisia, näin ymmärsin nämä asiakkaat, mutta jos on vähän parempikuntoinen, jonka kognitio on nyt vielä niin, että ymmärtää asioita ja näin, niin miten te näette, että auttaako se RAI sitä asiakasta ymmärtämään omaa tilannettaan? No esimerkiksi kipukohdassa auttaa kovasti, että mietitään asukkaan kipua, niin mä voin mennä sanoa, että näin täällä on, että hei, et kerro minkälainen kipu sulla on, että mulla oli täällä kipu kakkosta tässä sun arviossa, joka tehtiin yhdessä ja siitä voi keskustella, että kyllä jotain kohtia yhdessä mietitään. Siinä. No niin. Siinä. Sitten kiitoksia tästä esityksestä ja tässä vielä